Siis niin kiva olla maastossa pitkästä aikaa. No jep, niin on. Siis ihan sikakiva. Eihän sattunut. No ei. Nuppu. Ei oikeesti tule. Sainpas sut. Älä yritä karata enää. Ärsyttääkö suakin, kun täällä ei ole niinku lunta ja on jo joulu? Tai nyt on niinku joulukuun 6. päivä. Eikö se ole ihan sika ärsyttävää? No on, mutta laukataanko nyt jonnekin? Tai siis niinku laukataanko, koska mä en jaksa sit kävellä enää hirveästi. Mä haluan välillä vähän laukatakin. Koita saada kiinni. Hop, hop. No mennään. Ihan oikeesti. Susanna, tuu jo. Mekin ollaan jo niinku näin pitkällä. Sulta ei ainakaan virtaa puutu, no niin. Kuka toi on? Oikeesti. Kato Jemina. Kuka toi on? Mennäänkö kattoo, että kuka se on? Hää? Ai kuka? Mitä hitsiä? Kuka? Mä en näe ketään. Ei kukaan. Se oli vitsi. Tuu tänne. Toivottavasti mä näin vaan umioni. Koittakaapas vaan saada se joulu teidän tallille. Nuppu, odota. Kiva, kun ei ole vielä kuitenkaan niin kylmät kelit, että niinku me voidaan jäädä tänne vielä niinku yöksi tänne pihalle. Jep, ja koska kesällä niinku kaikki halus mennä. Nuppu, mikä sul on? Nuppu, ihan oikeesti herää. Mä muuten tajusin just, että meillä ei ole mitään tavaraa. Me unohdettiin kaikki tavarat. No mennäänkö sit vaan yömaastoon, niin kun me ei varmaan voida nukkua, niin me voidaan olla sit yömaastossa vaan. Käykö se sulle? No riippuu vähän, että herääks niinku toi nuppu. Mut jos herää, niin totta kai. Ihan parasta. Mä oon aina halunnut yömaastoon. Ihana Fiona. Ihan oikeesti nyt nuppu. Ei oo enää hauskaa. Herää. Jes, nuppu. Sä oot elossa vielä. Okei, no mitäs sitten tehdään? Nuppu, miksi sä meinaat kaatua? No niin. Lähdetään sitten sinne maastoon. Eteen! Hei! Miksi noi ei mene tallille? Mun on pakko päästä sinne pilaamaan se joulu. Silleen, että joulua ei tuu, koska mä en tykkää joulusta yhtään. Pitäisikö meidän niinku alkaa pikkuhiljaa jo kääntymään? Täällä on niin pelottavaa. No, ei meillä ole mitään missä... Miten se tippuu koko ajan? Hei, onko sä okei? Joo on. Mistä toi valo tuli? Ei se tuu mistään. Ihan oikeesti se ei tuu mistään. Mitä me tehdään? Äkkiä takas selkää. Noniin, hop. Noin. Mennään. Nyt eteen. Oi vitsi. Oi. Onks sä ok? Mut vähän sattuu jalkaan. Mä pääsen tänne selkään. Jes, pääsin. Nyt mennään. Tää on aika creepy. Mä näen sen valon sivusilmällä. Juostaan! Ei kun katsotaan ensin. Ihan oikeesti, ihan oikeesti. Kuka se on? Tai mikä?
Se katos.